Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjes, morjes. Testataan Tiki Fruits, Red Tigerin peli. En ole näiden pelejä aiemmin kauheasti vääntänyt. Pistään testi. Fruit Bars. Eli jos noi Fruit Barsit saa täytetty, niin sit noit symboleit katoaa. Ja mitä vähemmän symboleja, sen paremmat mahkut tietysti. Yritetään 80 sentillä alku. Sillä on pari bonusta. Paljon sinut oikein tarvii? En tiedä. Joo, tuolla täyttyy. Tämä menee vähän saman tyyliin kuin Viking Runecraft ja Real Toonsit ja sen tyyliset pelit. Nää on hauskoja. Mä en vähän vaihtelu noihin perus rullaslotteihin. No niin, sit tarvitsi sitruunaa paljon. Hei. Joo, mä tykkään tästä ideasta. Nyt pitäisi vielä saada voittoja. Jos saa parikin baaria täytetty, niin sit voi tulla aika sen hyvä eskalaatio. Siellä on pari bonusta. Nyt. Mä tarkistan vielä, että nauhoittaa. Kyllä. Rypäleet melkein täynnä jo. Nyt. Mites nää nopat on? En ainakaan wilde. Oho, melkein tän. Ei vieläkään. Noi bonukset aktivoitu väkisin. Hyvä startti. Omat jo takas. Ei jatkanut. No, päästänyt bonuksen. Vähän sitruunaa poskeen. Siellä on ainakin tähdet. Tätä ne nopatkin on lähellä vaan perussymboli. Se ei vaan liity näihin mittareihin mitenkään. No sitä varten, että on jotain symboleita, vaikka nämä kaikki mittarit täyttyisikin. Ei yhdistynyt noin tähdet. Näytti paremmalta alkuun. Kello. Tässä on vaan niin pirusti noita erilaisia symboleja. Tuntuu ihan vaikealta saada tuota mittari. Niin kuin nuo Facebook-pelit. Totten self you win. No ei oo kyllä tähän mennessä kaasti auttanut. Sitrunat menee. No nyt ne ottaa jotakin. Siellä ainakin appelsiini. Bonuskin puolivälissä. Starissa. Ei tullut meloni. Tarvii aluksi hittejä tonne allas, niin se eskaloituu paremmin. Noniin, sinne hävisi rypäle.
Ei se kauhean kauas kantanut. Nähtiinpä sekin. Se on vaan kun yksi noista häviää, niin se on jo käytännössä kaikki poissa siitä ruudulta, kun se vaatii niin paljon nyt kuitenkin. No niin, tähdet. Melkein mittari tän. Ei riittänyt. Nyt se olisi jopa auttanut jotain. Kiinnostaisi tietää mikä tuo bonus on. No niin, siitä ainakin meni ruutu tyhjäksi. Seiskat. Kello jo. Noni. Ei, jos tähti tonne vielä. Ja bonuksi. No, 4 € hitti. Joo, Candy Crush tästä tulee ensimmäisenä mieleen. Tyttöystävä pelastaa vähän väliin. Siinä kylläkin pääsee valitsemaan niitä symboleja. Olisikin hauska, jos olisi joku slotti, missä oikeasti pääsisi joka taktikoimaan. No, sinä häpis. Melonit. Ei riitä tuuri sen enempää. No niin, pois vaan. 74. No, ne on kalliit. Sellainen kellot. Ei. No, vito se hitti. Tyhjälyä. Rupee tuntuu ihan Viking Runecraftilta. Hakkaan välillä 50 kierros tyhjä. Noin, bonus. Yksi vielä. Ei voi pakottaa. Se lappes sinne. Ei me. Noi ainakin poistu. Ei se lähde ikinä kunnolla jatkumaan silleen, että saisi parikin pois. No nyt ainakin lähtee melonit saman tien. Eikä mitään. Come on hei. Sitruuna. Tähdet sieltä. Oli vähän liian monipuolinen setti. Ei täyttynyt mikään mittari kun on. Mhm,
Kolme bonusta heti alkuun. Hörps. Kellot. Tähdet menee, menee. Ui, lastikin bonuksen. Lästi. Loistava. Ja homma jatkuu vieläkin. Tippuuko seiska vierekkeen? Taitaa tippu. Kyllä. No niin, kuusekeen alku. Katsotaan, millainen bonus on. 9 spinniä. Jaa, ne mittarit jäi tohon. Se meni täyteen heti. Sinne jalokivi, kyllä. Pois vaan symboleen. Ah, siinä on paljon oppia sinne. Sit se lyö mukaan tyhjää. Hei, come on. Raivostuttava. Siinä jäi joka kiekka niinku inan päähän siihen, että olisi lähtenyt taas toinen symboli. Jos olisi lähtenyt siihen alkuun, niin se olisi ihan älytä. Ärsyttävä. Tää euron panoksella. Toi oli kyllä suht kiukuttava. Joo, mutta kyllä mä näen, miten tosta voi saada herkästi big winin. Nyt ei ole kyllä minkäännäköistä tuuria. Kolme G siitä. Parinkympi saldo näkyy tuolla yläkulmassa, jos joku ei huomannut. Vähän omituisessa paikka. Ja toi turbospinni on. En tiedä, mutta bonusta ainakin iske. Toi katos. Vielä käy äkännyt, mikä tää turbospinni on. Onko se ihan normispinni, mutta sillä voi vaan hakata putkeen. Niin se kaiju. Ei se ainakaan enempää maksa. Öytö. Öytö ilmestys. Nyt on appelsiini. Ei mennyt täyteen mukaan. Se olisi vaan auttanut aika paljon. Bonard siitä. Ei riittänyt tuuri sen enempää. Se tulee ainakin melonit. Ei mikään erityisen avulias. Tässä on kyllä melkein pakko päästä bonuksiin, jos tässä on ollut mitään voittaa. Sitten peruspelistä ei saa oikein mitään. Varat eivät riitä. Kyllä ne vielä riittää. Yhteen 40 sentti spinniin tosta. Ei se mitään antanut. Joo, tämmönen on uusi kesäslotti. Digifruits. Tykkään ideasta. Jäi edelleenkin vituttamaan aika ankarasti toi freespinnit, jotka jäi vähän niinku inan päähän siihen, että sit jos tullut big win, niin olisi päässyt rullaamaan oikein kunnolla, mutta siinä näki aika hyvin, että miten se voi lähteä.
toi bonusmittari kun täyttyy, niin sitten kannattaa jänskättää. Vähän puristaa pakaroit yhteen ja katsoa kuinka käy. Joo. Kertokaa. Mimmosia pelejä te haluaisitte nähdä seuraavaksi? Haluatteko te nähdä uusia pelejä vai vanhoja pelejä? Vai haluatteko te nähdä useampia pelejä samalla videolla? Kertokaa kommenteissa. Mua kiinnostaa aina kuulla. Joo. Hyvää päivää jatkot kaikille ja moro moro.